monta elämystä. Imatra Express tuo leveän hymyn huulillesi. Haitpa seikkailua, luontoelämyksiä, kokouksen toimintaa tai hauskaa ohjelmaa. Imatra Express järjestää ohjelmapalveluita toiveittesi mukaan. Yhteistä ohjelmapalveluille on se, että matkat muistetaan yhteisistä hetkistä, jotka Imatra Express järjestää ammattitaitoisesti ja turvallisesti. Meillä on aina innovatiivisia tuotteita tarjolla niin talveen kuin kesään. Järjestämme elämyksiä aloittelijoille ja kokeneillekin seikkailijoille. Tutustu Imatra Expressin palveluihin tuotesivujen kautta.